oli noussut. Pet. Noniin. Saatana on rimminapin kanssa, se on ihan niinku toi vaihteiston toi lukitus. Käännä nyt jo. Mitä vaan nyt kaupunki. Ai. Mikäs se oli? Sitten se osui sinne. Lähtikö sulta tappokytki irti? Älä nyt mene sinne rantaan. Osuuko se johonkin? En tiedä. Kokeiles käynnistää. Saateli. No niin. Sä voit sen verran tehdä nyt, jos sä pelkät, että se osuu se potkuri pohjaan, sä voit nostaa trimmillä vähän sitä ylöspäin. Sitä potkuria ylemmäksi. Joo. Mun käsi osuu siihen koko aika ihan vaistuvaisesti. Mä koski sen trimmiin, niin se on niinku... Se on ihan väärässä paikassa. Noniin. Nyt on rantautumisen maksu. Joo, nyt on rantaa. Siinä tulee. Laske. Tänne jo. Mä sammutan tää videon, niin nyt et mitä pulahda enää tai jotain muuta sitten. Koska nyt ei. Mä voin antaa